Kaikki pennunomistajat kohtaa sen tilanteen, että pentu puree tosi paljon ja se voi herättää kysymyksiä ja huolta, että miksi pentu toimii näin ja mä en missään nimessä halua, että pentu toimii aikuisena näin ja mitä nyt kannattaisi tehdä. Syy miksi pentu puree liittyy usein, tai se voi johtua monista eri syistä, mutta usein esimerkiksi tämmöinen, kun pentu juoksee liikkuvien jalkojen perään ja tarttuu lahkeisiin tai tämmöiset iltavillitilanteet tai sen kaltaiset, ne liittyy usein siihen, että pentu on tosi kiihtynyt ja sen on vaikea itse säädellä sitä kiihtymystä. Pureminen voi olla myös pennun tapa hakeutua vuorovaikutukseen ihmisen kanssa, kun se ei vielä ole oppinut muita tapoja. Ja se, että pentu haluaa olla vuorovaikutuksessa ihmisen kanssa, on tosi luonnollista ja vaan positiivinen juttu. Mutta se tapa, miten me toivotaan, että pentu sitä tekee, niin on toki sitten toisenlainen kuin se pureminen. Pennut puree joka tapauksessa, kaikki pennut, eli ihan täysin siitä puremisesta ei kannata edes ottaa tavoitteeksi, siitä kokonaan pääsee eroon ennen kuin sitten pentu kasvaa. Eli se kuuluu osaksi pennun kehitystä. Meillä on erilaisia tapoja hallita sitä, mutta on hyvä myös mitoittaa ne omat odotukset sen mukaan, että kun pentu on pieni, niin se puree paljon ja sitten niin kuin tavallaan luottamuksella suhtautua siihen, että kun pentu kasvaa, niin se kyllä vähenee ja loppuu luonnollisesti se pentupureminen. Mutta 3 asiaa, mihin mä suosittelen kiinnittää huomiota, kun pentu puree paljon. Ja ensimmäinen asia on se, että varmistaa, että sun pennulla on toisia koirakavereita. Eli ystävällisiä aikuisia koiria ja toisia pentuja. Pentujen kanssa sun pentu pääsee leikkimään ja harjoittelemaan sitä puruvoimaa, mikä leikkiin kuuluu, ja purkamaan sitä sosiaalisen toiminnan tarvettaan. Aikuiset ystävällisesti pentuihin suhtautuvat koirat on tärkeitä kohtaamisia myös sun pennulle, ja näiden aikuisten koirien kanssa sun pentu oppii paitsi sitten kanssa sitä leikkiä, niin myös erilaisia sosiaalisen toiminnan muotoja. Ja aikuiset koirat sitten korvaamattomalla tavalla ohjaa pentua myös sen puremisen kanssa. Eli tämä on ensimmäinen juttu, että varmistaa, että sun pennulla on useamman kerran viikossa toisten koirien seuraa. Toinen juttu, mikä liittyy siihen kiihtymyksen purkamiseen, eli kun pentu puree sen takia, että se on kiihtynyt, niin se ei itse pysty rauhoittumaan itsenäisesti tyypillisesti. Eli pentu tarvitsee tukea siihen rauhoittumiseen. Tähän on erilaisia tapoja ja vähän riippuu tilanneyhteydestä, mutta yksi hyvä, miten sä voit tukea pentua siinä rauhoittumisessa, on, että sä nostat pennun lempeästi ja neutraalisti syliin. Ja pelkästään jo se voi auttaa, eli jos pentu vaikka puree nilkkoja tai toista perheenjäsentä esimerkiksi, niin sitten sä nostat pennun lempeästi syliin, pidät siinä vähän aikaa, ehkä käveletkin, että pentu alkaa enemmän kiinnittää huomiota siihen ympäristöön. Ja sitten kun tuntuu, että pentu on rauhoittunut, niin sitten lasket sen lattialle. Toinen juttu, mikä voi olla tämmöinen, mikä auttaa pentuun rauhoittua, jos kiihtyy siitä ihmisen läheisyydestä, jalkojen läsnäolosta ja muuten tämmöinen iltavilli menossa, niin asetu vaan pennun ulottumattomiin. Eli älä siirrä pentua pois tilasta tai älä itse lähde kokonaan pois tilasta, mutta että nouse vaikka tuolille sillä tavalla, että pentu ei yletä suhu. Aika nopeasti usein pentu sitten etsii muuta tekemistä ja tämmöinen kiihtymyspiikki yleensä kertoo siitä, että pentu oikeastaan on oikeasti väsynyt. Eli sitten voi olla, että kun pentu hetken aikaa riehuu, niin sitten se käykin yhtäkkiä nukkumaan. Ja siitä tietää, että se kiihtymys olikin vaan sitä levon tarvetta. Sitten vielä 3. juttu, mitä voit tehdä puremista hallitaksesi ja hillitäksesi, niin on, että jos se pureminen toistuu usein just samoissa tilanteissa, sanotaan nyt vaikka kynsienleikkuuharjoittelun yhteydessä tai jossain muussa niin kuin päivittäin toistuvassa rutiinissa, niin se pureminen alkaa. Niin mieti, että mitä sä voisit ennakoiden opettaa pennulle niihin tilanteisiin niin uudeksi toimintatavaksi, jotta sä pääsit rikkomaan sitä muodostunutta rutiinia, tai minkä sä alat huomaamaan, että tämä alkaa nyt toistua, niin sä pääsit rikkomaan sitä, että se ei niin kuin vahvistuisi tai aina toistuisi se sama kaava. Ja
tässä se riippuu tietysti aina tilanteesta, että mikä on se, mitä pennulla toivotaan, mutta pääset sen jäljelle, kun mietit, että mitä sä sen sijaan toivoisit, että pentu tekee. Eli esimerkiksi kun harjoittelet kynsien leikkuuta, niin jos pentu aina alkaa hammastelemaan siitä sun kättä, samalla kun sä yrität käsitellä niitä tassuja tai leikata kynsiä, niin sitten mietitään, että no mitä mä toivoisin, että pentu tekee. Mä toivoisin, että se vaikka makaa paikoillaan ja on rauhassa, kun mä leikkaan kynsiä. Ja sitten aletaankin opettaa positiivisen vahvistajan avulla pentua makaamaan paikoillaan silloin, kun sitä käsitellään. Ja tätä kautta pentukin saa semmoista tietoa siitä ylipäätään, että mitä nyt kannattaa tehdä ja päästään vahvistamaan sitä toivottua käyttäytymistä. Eli ohjaamaan pennulle sitä, että tätä nyt toivotaan, että se tekisit ja sitten se käyttäytyminen pääsee vahvistumaan. Sen sijaan, että me joudutaan niin kuin konfliktiin sen kanssa, että nyt pentu tekee jotain, mitä me ei haluta ja mitä me pystyttäisiin kertoa, että ei tuota. Niin meidän täytyykin kertoa pennulle, että mitä me toivotaan, että miten se toimisi näissä tilanteissa. Sama vaikka valjaiden pukemiseen liittyen, että opetetaankin pentua vaikka itse työntämään pää sieltä valjaiden tai pannan lenkin läpi ja opetetaan tämä taidoksi, millä me ehkäistään sitä puremista esimerkiksi niissä tilanteissa, aina tilannekohtaisesti. Tässä oli 3 vinkkiä, millä pystyt edistämään, niin kuin hallitsemaan sitä puremista ja hillitsemään. Jos olet kiinnostunut pentujen oppimisesta, niin kurkkaa tuolta verkkosivuilta kukoistavakoira.fi. Voit ladata sieltä maksuttoman webinaaritallenteen, missä mä kerron vielä enemmän pentujen varhaisesta oppimisesta ja mitä on hyvä huomioida pennun kasvatuksessa.